Dokumentti ja dokumentti teille. Luzidio, Luzidio, já vivi a noite já. Já plantei a noite feito planta já. Kyllä se niinku löi itsensä läpi sillain, semmosena runokansan Woodstockina. Sanoi kattila ja nosti hattua. Nyt me osaatamme jollain tuon runofesta. Kitaraki, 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 kitaraki. Ihmiset halusivat olla pyhää, mutta olivatkin häpy. Onko täällä jäätelöä vielä? Ei ole enää, anteeksi. Arvasin. Ei mitään. Tässä on siis nyt omenaa. The system is a fraud. And you listen to the news and you get confused. Fucking chicken sound, I'm fucking trendy, fucking way, fucking lost, fucking... Never have enough, get enough, get enough. Never have enough, be enough, be enough.